Se on Jani Varo, tervetuloa nyt päivän myöhässä jo ollut joulukalenterin pariin. Mutta ennen kuin aloitetaan, niin tehdään tälle jotain. No, paljon parempi. Vielä yksi asia puuttuu. Eli joulukalenteri. Ja niin kuin viime vuonnakin tää on pieneltä haettu. Tänään aukaistaan 2 kappaletta noita luukkuja. Nyt ensimmäinen ja seuraavassa videossa toinen. Ja arvosteluasteikkona käytän tähtiä 1-5. Pullon pakkauksen ulkonäön mukaan. Sitten juoman ulkonäön mukaan. Juodan maun mukaan ja sitten niistä laskettuna keskiarvo kokonaispisteellä. Ei siinä mitään, avataan ensimmäinen luukku. Ja ensimmäisenä on Pink Tiger Session IPA. Eli 4,7 volttia. Quake Sipan olut, joka on pannut tämä yhteistyössä Numbers and Snaskin kanssa Barcelonassa. Ulkonäkö hopeinen perustölkki. Etiketissä siisti tiikeri. Annan 3/5. Ja nyt mä heitän tän jääkaappiin ja palataan siihen kohta. No niin, katsopaan tuossa miltä se näyttää. Okei. Väriltään tämmönen oljen keltainen, harva vaalea vaahto. Saa 2/5. Mausta. Hieman sitruunaa alussa ja mikähän toi on toi? Jälkimaku tossa. Ei mitenkään hyvää. Aika semmonen hapaan. Joku greippi ehkä tulee sieltä sitten matkaan. Juotava, mutta ei kyllä mitään mun lemppareita. Annan 2/5. Ja kokonaisuutena Pink Tigerille keskiarvolla 2/5. Eipä siinä. Palataan taas huomenna. Se on moro.